Sanna Seisvala tässä, moikka. Ajattelin kertoa tällä videolla nyt sellaisia pääpointteja, oikeastaan niin kuin filosofia, mihin mun työ ja myöskin sitten koulutukset perustuu. Ensinnäkin muutos syntyy sisältäpäin. Kukaan ei voi sulle tehdä sitä ulkoapäin. Sua voi piiskata ja kannustaa ja tsempata ja kertoa sulle asioita, mutta jos sulla ei itsessäsi sisällä syty sitä jotain sellaista kipinää, että mä haluan tämän asian tehdä, niin eihän siitä pysyvä tule. Tietysti ei sitä aina tarvitse tehdä yksin eikä pysty tekemään yksin. Voi tarvita apua ja neuvoja ja rinnalla kulkijoita, mutta se, mikä kantaa, on sitten se oma sisäinen oivallus ja se oma työ, minkä sen muutoksen eteen tekee. No sitten seuraava asia on se, että keho kantaa sellaista viisautta, johon pelkkä ajattelu ei yllä. Meillä on kehossa sellaista tietoa, mikä ei vapaudu loogisen järjen ja ajattelun avulla. Ja sen takia kehollinen aistinen työskentely on ihan ehdottoman tärkeää, jotta me voidaan tämä viisas tietokone, mikä meillä on, valjastaa mukaan siihen työskentelyyn. Siis kehohan on viisas. Jotkut esimerkiksi Joe Dispenza tällainen nyt karkeasti yleistäen rinnastaa kehon alitajuntaan ja ei sinne pääse järkeilemällä. Tunteet ei ole loogisia ja rationaalisia eikä traumat, vaan jotta siihen sellaiseen tietoon, mikä ei ole siellä järjen ja logiikan tasolla, päästään käsiksi, niin tarvitaan kehollista työskentelyä, aistista työskentelyä ja luovuutta. Vähän sellaista myös ehkä mielikuvituksen voimaa ja silloin me voidaan päästä siihen tietoon käsiksi, mikä sussa jo on, mutta sä et vaan ole vielä tavoittanut sen järjen ja logiikan kautta. Ja tieto ei vielä muuta mitään. Mehän tiedetään hirveästi asioita. Tiedetään, mikä meille on hyväksi ja mikä ei ole hyväksi, mutta sitten kun me yritetään sitä tupakointia lopettaa tai karkinsyöntiä tai aloittaa se salilla käyminen, niin me tiedetään, että se olisi tosi hyvä juttu, mutta ehkä me uutena vuotena vähän aikaa sitten käydäänkin siellä salilla, mutta sitten se loppuu jossain kohtaa. Hiipuu hiljaa pois ja loppuu ja taas me ollaan siellä sohvalla makaamassa ja ihmetellään, että miten tässä nyt taas näin kävi. Eli pelkkä tieto ei riitä, vaan tarvitaan myös kokemus. Ja me tarvitaan sitä tietoa, koska meidän aivot haluaa sen, meidän mieli haluaa sen tiedon. Mutta sitten, jotta me voidaan oikeasti tehdä se muutos, me tarvitaan kokemus siitä. Me tarvitaan joku kokemus, mihin me voidaan tarttua ja jonka avulla me voidaan niin kuin ankkuroida se muutos, että hei, tämä on se, minkä mä haluan kokea myös uudestaan. Ja tästä päästään sitten siihen, että säännöllinen harjoitus on se, mikä tekee siitä muutoksesta osan elämää. Aika harva asia, joita me ollaan kannettu esimerkiksi kymmeniä vuosia mukana. Aika harvoin ne muuttuu silmänräpäyksessä. Ihan niin kuin kävelemään opettelu, et sä noussut lapsenakaan niin kuin näin vaan yksi päivä pystyyn, että kipi, vaan että aika monta kertaa nousit ylös ja kaaduit ja taas nousit ylös ja astuit askeleen ja taas meni pyllylle ja satoja, ehkä tuhansiakin kertoja harjoittelit ennen kuin pääsit kävelemään ja sitten juoksemaan. Ja ensin tietysti, jotta pääsee ylös, niin pitää nousta kontilleen ja kontata ja sitten nousta ylös. Et säännöllinen ja pienet harjoitukset, yksi asia kerrallaan, niin se auttaa sitä muutosta ankkuroitumaan osaksi elämää ja arkeen. Yksi, mikä itselleni on ollut etenkin ekspressiivisessa taideterapiassa, myös muissa yhteisöissä tosi olennainen asia oli se, että kukaan ei kasva yksin. Tai voi tietysti kasvaa, mutta sitten kun on turvallinen ryhmä, niin se voi tarjota peiliä ja myöskin ruokkia rohkeutta ja antaa hyväksyntää. Tulla nähdyksi ja kuulluksi ja hyväksytyksi sellaisena kuin on, niin se on yksi ihmiselämän korjaavimpia ja voimauttavimpia kokemuksia, mitä voi saada. Ja sitten toisaalta myös se, että kun kuulee muiden tarinoita, niin niistä voi saada myös itselle inspiraatiota ja uudenlaisia näkökulmia. Ja sitten vielä painotan sitä, että jokaisessa ihmisessä on jo se tieto, mitä hän tarvitsee voidakseen paremmin. Ja mun tarkoitus ei ole antaa niitä vastauksia, vaan auttaa sua löytämään yhteys siihen tietoon, joka sinussa jo on. Ja jokaisessa ihmisessä on enemmän potentiaalia kuin mitä hän itse tällä hetkellä tunnistaa. Kasvu ei ole uuden lisäämistä ihmiseen, vaan oikeastaan enemmän sen esiin tuomista, mikä hänessä jo on olemassa, mutta on ehkä siellä opittujen tapojen ja uskomusten takana. Nämä on ehkä ne pääkohdat, mihin mun työ perustuu. Ja jos sua kiinnostaa syventyä enemmän, niin katso tuolta kuvausosastolta linkkejä esimerkiksi mun verkkokursseille ja kotisivuille, niin löydät sieltä lisää tietoja ja tosiaan myös sitten kursseja, joille voit osallistua ja löytää sitä tietoa itsestäsi. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, niin tykkää ja tilaa kanava. Se aina auttaa. Nähdään seuraavalla videolla.